Menikö vappu hoitamaan maksavia asiakkaita vai mihin se katosi? On se vaan kumma asenne, että poliitikotkin pääsee pitää sen mukaan äänestää, että kannattaako sitä lakia. No en mä nyt sano, että sitä, sen mukaan tarvii äänestää poliitikkoja. Se nyt oli vaan osa tätä, että minä vaan sanoin, että minä aina kiinnitän siihen asian huomiota, mutta ei se nyt se täyttävä, niin kuin ainoa ole. Ainoa ole missään nimessä. Ainoa missään nimessä ole mikään vaatimus, että sen perusteella. Leivät tuli syötyä, jogurtti tuli syötyä, teetä tuli juotua, vielä on teetä hiukkasen jäljellä. Täytyy hakea vielä vähän lisää. Eikö kupla Hitlerin viimeinen kosto maailmalle? No. En siitä. En tiedä mistä on kyse tässä näin suoraan sanottuna. Ehkä olen hölmö, mutta en tiedä. Hei, me jatketaan edelleen. Edelleen jatketaan tätä näin. Tätä hommaa tässä näin, että mitäs. Ollaan puhuttu prostituution ostamisesta, pitäisikö se kriminalisoida. Tai siis seksin ostamisesta, ei prostituution ostamisesta, prostituoidon. Eli seksin ostaminen, pitäisikö se kriminalisoida. Ai ei, kun on tätä. Huulet niin rohtuneet. Olen kuin enkeli, jonka siivet eivät kantaneet loppuun asti, mutta olen onnen, että eivät ne kantaneet sillä pudota sinne maahan, tavasin sinut, särkyn enkeli. Oi. Loimaalla valvoo kaikki, kenellä on vielä kaarikaappi täynnä juomaa, kärsi sinä katkera ihminen. En tiedä, oliko tuo tarkoitettu minulle vai ei. Elämän kulkuri ja kisu menee unimaahan. No hyvää yötä sinne vaan. Oikein hyvää yötä. Ja kauniita unia. Oman kisun kuvia. Kuka kävi äsken ruudus? Kävis Maiju ruudus vai? Aa. Niin ihmiset, pistäkääpä viestejä tulemaan 17263. Ei muuta kuin sana on vielä vapaa. Ihan mitä vaan haluatte nyt voitte puhua, voidaan puhua muustakin toki kuin tästä vaan tästä, mistä äsken puhuttiin, niin tästä kriminalisoinnista, seksin oston kriminalisoinnista, mutta siitä nyt puhuttiin tuossa aika pitkään, voidaan toki vaihtaa nyt jo. Pirun hauska mä oon, ai niinkö? Vai niin? Se on mukava kuulla. DNA:lta saatte sälissä paremmat aivot sieltä TV-kiinni ja nukkumaan siitä. Helppo niiden on päättää toisten asioista, joiden seksielämä on kunnossa tai jotka nauttivat seksittömyydestään toisten elämän hallitsemasta. Miehet, nyt pahin pelkon on tapahtunut, naiset ovat vallankahvasta, tulette kerjäämään seksiä inisten maatelemaan maassa, ennen miehet olivat tosi miehiä. No, en tosta tiedä. Leso perse minä vai? No ihan miten vaan, joku haluat sitten sen käsittääkään, niin ole hyvä vaan, olet mielipiteesi kanssa, saat olla. Sä taisit käydä sitä aamupalalla, niin käväisin, syömässä leipää ja jogurttia. Aamupala, tai oikeastaan yöpala tuli syötyä, ja sitten aamupala syödään vasta kun mä herään tuossa kahdenmaispäivällä, niin sitten mä syön vasta aamupala.
siinä kohtaa vasta. Karoliina, mummi, minä kannatan seksipalveluja. Syitä on monia, en ymmärrä seksuaalista kielteisyyttä. Ajatelkaa, ihmiset suurin osa varmasti haluaa. Ihmisen ei pidä tehdä itsestään eikä toista kertakäyttöä tavaraa ja esinettä. Täytyy kunnioittaa niin paljon itseään ja toista, ettei niitä itseään halvenna. Ai, Maiju lähetti isille äitille terveisiä. Oi. Mä oon ihan täynnä, mä niinku vaan tällöin purua. Punainen pörri ja ihan maihin jo. Miksi kieltää kaikki? Hauska, kun on muutenkin jo synkkä elämä näillä lebesasteilla. Seksikeskustelussa ex-syyttäjä Riitta Santavuori, ei Ritva, syyttäjä Santavuori, Ritva Santavuori muistaakseni, kertoi yhdestä oikeudenkäynnistä, josta uhrina on raiskattu prostituoitu. Sitä mä en nähnyt sitä ihan kokonaan. Mä näin siitä vaan niin kuin ehkä joku puolisen tuntia siitä. Ikävä kyllä en nähnyt kokonaan, harmitta oikein. Punatukkaiset eivät kuulu päästä taivaassa, mutta VIP-korttibaareikin. Kumma ruveta opiskelijaksi. Ihme paperit tulee, tiedä itsekään mikä kelpaa. Antaisi opiskelurauha mua. Joku vanha, ei mitään järkeä. Niin. Mä en nyt tiedä mistä tässä ihan niinku... Mihin tää nyt niinku liittyy, niin mä en ymmärrä sitä vielä. Olen täysin ymmälläni tänään. Moi, kummaa ruveta opiskelijaksi. Ihme papereit tulee, tiedä itsekään mikä kelpaa. Antais opiskelurauhan. Niin, eli antais opiskelurauhan. Niin, no joo. Siihen kuuluu kyllä aikanäköistä, kaikennäköistä paperisotaa. Se on ihan totta, kun alkaa ryhtyä opiskelijaksi. Oliko metukkaa leivän päällä? Ei ollut. Oli kevyt juustoa ja ruis näitä tämmöisiä ruisaurinkoja. Miksi MD oli suonut katapultisen kuuppaan? Olisi niin helppo osua. Buaa. Ei se tosta loukkannut. Ja Maiju itkee suorastaan niin, että se pitää lähteä kotiin, kun se itkee niin paljon. I'm back. Back in business. En ymmärrä kotimaisia huoroja, miten kehtavat rahastaa pilalla kansanmainen ruohon huoraamisella ja törkyisellä moraalittomuudella. Jaahas. Prostituution pitäisi olla laillista, koska on miehiä, jotka eivät osaa iskeä naisia. Jaahas, sanon vaan minä. En voi sanoa mitään muuta tuohonkaan kuin, että jaahas. Sanon vain, että jaahas. Luotettavuus ja rehellisyys, miksei kaipaa, kelpaa naisille muutakaan ei ole tarjottavana. Kyllä, varmasti tämä kelpaa. On kuin se olisikin nuorelle niin, että saisit käyttää ansionsa itsellään niin, että he etsivät työtä, tienata hyvän varaston parhaimpana aikanaan, eikä elättäisi parittajia. Niinpä. Tuokin on kyllä totta. Kirkot kriminalisoitava, veronmaksajien rahoja menee turhaan, ei uskominen tarvi leipäpappeja, Jeesus kiitkee tekopyhyyttä, niin lakupiippujen tukiyhdistys. Mutta kirkostahan voi erota, jos haluaa. Sehän on kaikille mahdollista. Sehän ei kenenkään tarvitse olla kirkossa, eikä silloin myöskään maksaa sitten sitä palkasta sitä tiettyä prosenttia. Hyvin pientä kyllä sellaista, niin kirkollisverona. Eikö se näin me, jos mä en ole ihan varma.
Täys idiootti lakiehdotus. Mä en ainakaan äänestä sellaista pilipalikansanedustajaa, joka kieltäisi seksin oston. Eikö kaikessa joudu maksamaan jollain tasolla? Eli eikö kaikki naiset ole maksullisia? Tekopyhät loukkaantuvat, jos kadulla kysyy paljon maksaa. No ei, kyllä toi mun mielestä on aika väärin kyllä sanottu, että jos sä kysyt kadulla, niin kyllä mun mielestä siitä voikin loukkaantua, mutta... Mutta tota en mä... Apu, mitä teen on ollut liian kekkulis, neiti ihminen, kamalaa. Ai, olet ihan kekkulissa. Vai niin. Sun vastausviestiä oottelin, enkä mä millään, enkä malttanut mennä nukkuun. Nyt sai mielenrauhan, hyvää yötä ja kaunita unia, chat-ihastukseni. No hetero, me ollaan lyökis naisten illasi ja meillä on kivaa. Mies trippaa, että mökillä olisi nasta. Olisiko susta heihin? Siihen. Olisiko susta siihen? Eihän ihmisen seksuaalisuus ole kauppatavaraa. Se on kahden toisiaan rakastavan ihmisen rakkauden fyysinen ilmenemismuoto. Ei rakkautta voi ostaa, se on lahja. Ei rakkautta voikaan ostaa, mutta seksiä voi ostaa. Ja sehän on ihanteellista, jos ne liittyvät yhteen, mutta aina niin ei vaan ole. Ai, Nannan äänen taustalla, pyydän Nanna ruutuun. Katsotaan, jos Nanna jossain kohtaa tulee. En mä kyllä vielä nähnyt Nannaa täällä, mutta se taas piileskelee tuolla mulla jossain. Jos seksi kriminalisoidaan, on tupakointi kriminalisoitava. Haitallista omalle ja läheisten terveydelle. Kuinka moni on aloittanut tupakoinnin ennen huumeita? No varmaan aika moni kuitenkin, mutta en mä voi tietysti olla varma. On huutava vääryys, jos vain seksin osto tehdään rangaistavaksi. Myös seksin myyminen on kylmällä moraalitonta. Yhtä lailla asiakkaan ruumis on kauppatavaraa. No. Vaikka pappu kuinka yrittää mua iskeä, niin olen sulle uskollinen. Aa, yritän mä nyt iskeä täällä jotain. Jahas, jahas. Vai että niin? Vai että niin? On se asia niin sitten. Katsellaan muuten, jos tänään jollekin soitellaan sitten myöskin tuossa myöhemmin jossain kohtaa. Katsotaan, kun mitä se kello nyt näyttää. Se on vähän vaille 4. Sanotaan varmaan, että tuossa joskus tunnin päästä voitaisiin vähän pirautella. Tänne tylsistyy. Jos joku haluaa myydä itseään, niin mitä sitä väliä? Kaikki me ei olla samanlaisia. Millä oikeudella niin sanottu juontaja pitää yli puolen tunnin tauon, jos lähetys kestää 4 tuntia 15 minuuttia? Oletko ikinä ollut töissä katsojen halveksimisesta? Itse asiassa lähetys kestää 5 tuntia 15 minuuttia. Muistaakseni, kyllä. 5 tuntia 15 minuuttia kestää lähetys. Ja tauko kesti, mitä se kesti? Mä kävin syömässä. Varmaan semmoinen 25 minuuttia about suurin piirtein. Lähetys kesti 5 tuntia 15 minuuttia, mutta mun työaikahan on toki pidempi. Tämä on vähän erilainen työ ehkä, kun niin kuin edelleen sanotaan, varmaan vähän erilainen työ kuin joku toimistotyö. Että tässä täytyy koko ajan niin kuin olla. Tätä voi kyllä ihan kokeilla sillä kotona sillä tavalla, että pistää äänen pois ja höpöttää koko ajan noiden viestien kanssa. Niin huomaa, että ei se itse asiassa niin helppoa olekaan, että vetää se joku 6 tunnin, niin se on ihan siinä. Ja näitä varsinkin sitten, jos joku tämmöinen... kun on näitä pidempiäkin lähetyksiä, mutta tämäkin on 5 tuntia 15 minuuttia, niin on se aika pitkä aika höpöttää. Täytyyhän mun jossain kohtaa syödäkin. Ai, Karvisen. Karvinen tuolla liemittelee liemiensä kanssa. Jota kuinkin ainakin. Ai niin kuin te ette kuule, jos mä koko ajan nojailen. Mutta kun on pakko aina välillä nojata, kun muuten niin kuin... Ai vitsi. Pitäisikö meidän vähän venytellä tässä väliin? Mitäs mieltä ootte?
venytellään nyt pikkasen. Mulla ei mennä tänä venyttelyt vähän vähin, niin voisi tehdä ihan hyvää. Sellainen pikainen venyttely. Se yllättävästi niinku piristää kyllä, kun vähän tota... Voidaan ottaa tänne hetken hiljentyminen ja venyttelytauko, eli otetaan taas semmonen, että jokainen istuu meillä tuolilla. Se, että istuu niinku ihan selkä suorana, se on jo niinku elinehto. Istuu ihan selkä suorana. Ja tota, tätä sitten kuulette nyt mua. Mä otan vähän lähemmäksi tänne, että te kuulette mua paremmin. Vaikka en mä tiedä, onko siinä koskaan ollut mitään ongelmia mun kuulemassa, mulla on kyllä niin kova ääni. Mutta eli lähdetään sillä tavalla, että ihan rauhassa pyörittää vähän hartioita taakse. Ja sitten toiseen suuntaan. Ja nyt otetaan taas tää yläkroppa venytykseen vaan, koska tota, ei oikein tässä pysty noita muita venytyksiä tekemään, mutta lähdetään tota ojentajavenytyksestä, eli käsi tuonne taakse. Lähdetään painaa sieltä kyynärpäästä alaspäin. Ja sitten vähän ravistellaan. Sitten tuolla toi käsi tuohon eteen. Tarkoista olkapäin kohdalla, ei oo kyynärpää, miksi mä pääsen mun kyynärpään kohdalta kiinni painamaan niin toi hartia. Ja nyt kattokaa, että hartia ei mene korvaa, eli ei nouse tonne ylös vaan, että se pysyy ihan rentoa. Taas. Ai puola, Mak, hei! Lauantaina katsastus. Auton kanssa paikka. Riisiä, pippo, sipulia, parsakaalia, papuja, oliveli, mustapippuria, voita, yöpala. Oi, se kuulostaa aika itse asiassa hyvältä, se on varmaan hyvää. Ja toinen puoli sitten täällä. Joo, taas ravistellaan ja sitten viedään tuosta eteen taas. Ja taas rentota. Sitten laitetaan leukarintaa kiinni, ottaa sieltä takaa kiinni ja painetaan leukarintaa ja vähän nostetaan sieltä. Nyt kannattaa siirtyä silleen, ettei se ota se, jos on seinänoja, niin ei tarvi hirveä ylös edes nostaa. Se nostaa kädet ylös ja vedetään ylös taas, yritetään pitää ne hartiat alhaalla. Ja viedään oikealle puolelle kylkivää venyä. Ja keskelle ja vasemmalle puolelle. Humbee, kiitos kun kuulit viestin. Se olikin ensimmäinen kerta tämän chatin elinkaaren aikana. Kaikkea hyvää sinulle, kaikkea hyvää myöskin sinulle, kiitoksia vaan. Ja pyöritään sitten taas, viedään kädet eteen, vähän voi viedä selkää kyynyä tästä tai pyöreksi.
Ja vaihtaa puolta. Ja sitten ravistetaan. Sitten otan vielä se pää lopuksi. Eli viedään suoraan tuohon sivulle. Ja nyt jos on hirveästi tukoksia, niin ei kannata viedä sitä kättä sinne, mutta jos on ihan hyvässä kondiksessa, niin voi laittaa käden sinne. Apua, joka se rasva on tätä dekupaa. Tonnaria. No, mä olen käytän dekupaalia, mä käytän Bellavitaa. Ja sitten katsotaan sinne omaan kainaloon. Ja sitten vielä lopuksi katsotte suoraan sinne yläviistoon ylös. Ottaa tänne jääripaikka. Ja lakauta toiselle puolelle. Taas voi viedä sen käden sinne, jos haluaa. Taas käytetään kyllä kainaloa katsoa sinne. Ja sitten vielä ylös. Ja lopuksi sitten vielä, onko se tämän syksystä hirvenlihaa käristellyt? En ole vielä tämän syksystä, en ole. Isäni saan kyllä lähiaikana. Leuka oli siitä rintaan kiinni ja katso sinne omaan napaan. Ja keskelle. Ja sitten ihan rauhallisesti pyöritetään päätä kumpaankin suuntaan. Toinen suunta. Ja keskelle. Ja ravistetaan. Se on siinä. Pappu, mielipiteitä on yhtä monta kuin ihmisiäkin. Hienoa vai mitä? Ammatteja on miljoona, kun vain löytäisin oikean mulle ikuinen opiskelija. Niin. Mäkin just tässä yksi päivä mietin, että mitä kaikkea mä halusin elämässä tehdä, niin olisi vaikka kuinka monta asiaa, mistä mäkin olisin kiinnostunut. Soitatko? Me ei soiteta vielä kyllä kellekään, että tuossa tunnin päästä. Mä sanon sitten, kun me aletaan niitä numeroita ottaa, niin sit kannattaa laittaa numeroita, jos haluaa puhelua, niin katsotaan sitten, että jos soitetaan, se vähän riippuu siitä, että saa nyt katsoa, että mutta vasta tunnin päästä mä en vittää nyt niitä, koska mä en vittin noille valvoille sanonottelee numeroita ylös, vaan otetaan sitten vasta, kun kaikki kuka sitten laittaa viestin, sitten vastataan, niin, tai sitten soitetaan. Ei kaikille välttämättä kerätä, mutta kannattaa laittaa, koska sitten voi olla mahdollista, että soittaa. Että näin. Jonkun mielestä golferi on ihan turha keksintä. Mariko varmaan tykkää tosta. Pappu, skarppaa vähän. Mitä mun täytyy skarpata? Kun me äsken just tässä näin vedettiin vähän tämmöstä pientä rentoutusmeininkiä. Mut hei, 17263, nyt jatketaan otetaan uutta keskustelua kehiin, mistä tän nyt jutellaan sitten seuraavaksi. Antakaa nyt vaan tulla. Antakaa tulla. Mitä haluatte?
keskustellaan. Nyt saatte ehdottaa. Keskustelimme tästä prostituutiosta ja siitä, että pitäisikö sitä tehdä maksullista vai ei alkuun. Mutta nyt siis vähän jo voitaisiin vaihtaa keskustelun aihetta. Niin antakaapa tulla. Joo, no kun siinä on se, että kun ei välttämättä osaa sanoa siitä osoitteesta. On niitä semmoisia osoitteita, mistä ei todellakaan voi tietää, että se ei nimi viittaa millään lailla mihinkään törkyosoitteeseen, mutta sitten siellä kuitenkin sellaista on. Eli sen takia varsin jotkut rikolliset sivustot, ne usein onkin ihan erilaisen nimen alla. Niin meidän valvojilla ei yksinkertaisesti ole aikaa ruveta niitä, koska jos me otettaisiin, niin meidän pitäisi kaikki käydä läpi. Ei me voitaisiin sitten tehdä sille, me vaan valittaisiin sieltä osa. Vaan sitten se olisi niinku tasapuolista kaikille, me käytäisiin kaikki aina läpi ja jengi rupeisi laittaa niitä. Ja varsinkin kun täällä on viivet, ei siitä tulisi yhtään mitään. Niin sen takia se nettiosoitteiden sensurointi. Eli se on ihan siitä kiinni kyllä, että ei mistään muusta. Et ikävä kyllä näin on, mutta se on vaan tosissaan näin. Ja siihen on ihan tosissaan syy, että minkä takia se on. Ei ole mitenkään kiusaa teille, vaan resurssien puute, kun ei pystytä tarkistamaan kaikkea, niin jokainen pitäisi tarkistaa aina, että ei sitä voi sitten tosissaan silleen tehdä, että tarkistettaisiin vain joka toinen ja näin, sitten siitä ei tulisi mitään, sitten siitä tulisi vielä enemmän sanomista. Joku sanoi, että pitäisi käydä hieroilla. Siellä on ihan totta, että pitäisi käydä hierojalla, olet aivan oikeassa. Maivuusia nyt. Jaahas. Oi. No muuten... Niin, mitä TV-sarjaa te toivoisitte? Kertokaapa mulle, mitä TV-sarjaa uusintana TV:seen? Ihan mikä...